Terve kaikki! Mun nimi on Eero, mä en oo toi hevonen, mä oon tää mies äänessä. Mä oon Orejalostamoiden hevoslinjaprojektista ja tässä me ollaan Kokkomäen tallin pihassa valmistautumassa vaellusratsastukseen, joka lopulta vei meidät Keuruulta Mänttää. Siinä meidän porukkaa kokoontuu ja Anita oli ruokinut meidät aamulla hyvin puurolla ja aamiaiseväällä ja sitten kokoonnuttiin hevosten luokse. Siinä Kaisa Pulakka venyttelee ja valmistautuu urakkaan järkevänä ratsastajana. Siinä on Pietari ja minä. Ja tässä on Reija Meriläinen. Tämä oli erikoinen tilaisuus päästä perinteikkääseen ratsutallipaikkaan. Kokkomäen tallilla on järjestetty jo vuodesta 1985 kaikkea kasvatusta ja ravivalmennusta ja tämmöisiä vaellusratsastuksia pitkin poikin. Oli huippu nähdä, että miten ammattitaitoisesti tämmöisiä vaelluksia voidaan tehdä. Ja myöskin Valkoinen Varsa. Tässä me ollaan matkalla meidän ekalle taukopaikalle ja jo voidaan todistaa se, että miten hyvin autot ja hevoset pystyy tulemaan toimeen, kun on hyvät hevoset alla. Silloin onnistuu mikä vaan. Tätä urakkaa johtaa toi Jenny-Liisa Kaski ja se menee tuolla ensimmäisenä. Hänet tunnistaa noista oransseista ratsastusliiveistä. Taukopaikalla sitten päästiin juomaan kahvia. Siellä oli Pohjoislahden koulun pihassa mahtava tarjoilu. Paikallinen kyläyhdistys oli meitä vastassa ja tarjosi kahvit ja pullat ja hevosetkin sai vähän laidunta siinä pihassa. Pietari vastaa siinä paikallistoimittajan kysymyksiin. Hyvin vastasi. Matka jatkuu. Siinä näkyi muuten Jenny. Säät suosi, mutta oli pikkusen tuollaista niinku roipetta, vähän sateita. Oikein hyvä ratsastussää, ettei ollut liian kuuma. Tässä vähän lavastetaan. Oikeastihan me mentiin käyntiä valtaosa matkasta, mutta silloin tällöin aina ravailtiin, niin saatiin vähän noita hevoksia auki. Valtaosa tiestä meni tämmösiä tukkirekkojen käyttämiä teitä pitkin, mutta sitten oli muutamia maantieraitteja myöskin asfaltteja myötä. Hevoset oli hyvässä kunnossa, ei edes hikoillut, ja pidettiin toinen tauko sen vanhan tukkikämpän pihassa. Siellä oli nuotiopaikka ja Anitan toi meille makkarat ja juustot paistettavaksi. Ja syötiin kunnolla, hevosetkin söi heinät ja joi melassit. Tässä ollaan viimeistään yhtä neljäsosaa ratsastamassa ja päädytään erikoistilanteisiin taajama-alueella. Eli tullaan Mänttään tuolta itäpuolelta kaupunkia ja sieltä ollaan matkalla tuonne Pekilolle. Pekilo on tämmöinen perinteikäs nykytaidetila. Ja siellä on tänäkin vuonna Mäntän kuvataideviikot. Ja tuolla on meitä vastassa Mäntän kuvataideviikkojen henkilökuntaa ja muutamia niitä kansainvälisistä taiteilijoista. Tuolla on yhteensä 43 taiteilijaa tänä vuonna esittämässä teoksia. Tämä näyttelyn teema, mikä nyt sinne tulee, on nimeltään Uusi nykyisyys. Ja meidän mielestä tämän ryhmän tavoitteena oli todistaa, että hevoset kuuluu tulevaisuuteen, hevoset kuuluu uuteen nykyisyyteen ja siihen, että minkälaista maailmaa ollaan rakentamassa, niin eläimet kannattaa siihen sisään lukea. Sitä me ollaan täällä hevoslinjaporukalla aikaisemminkin pyritty todistamaan ja hevoset on tehnyt valtaosan työstä tässäkin performanssissa. Kiitos Jamil Kammangerille ja Kalle Hamnille, että on kutsunut meidät tähän näyttelyyn. Kiitos Tiina Nyrhiselle järjestelyistä ja ennen kaikkea kiitos hevosille, Kokkomäen tallin porukoille, Anita Viitaselle ja Jenny-Liisa Kaskille hyvin järjestetystä urakasta. Kesän mittaan Kokkomäen tallin puolesta järjestetään paikalla myöskin hevoskyytejä ja ratsastuksia, niin kannattaa tulla niidenkin takia katselemaan, että minkälainen kattaus 43 nykytaiteilijan, minkälainen analyysi heillä on uudesta nykyisyydestä Suomessa. Tervetuloa! Jos tuutte paikalle ratsain, niin ilmoittakaa etukäteen, järjestetään niille hevosille sinne vedet ja heinät. Siellä on heinää vähän meillä jo varalta meidän installaatio-osana, mutta se olisi kyllä hienoa, jos muutkin tulisi paikalle ratsaan.